Henri Leppä oli erittäin kilpailuhenkinen, mutta erittäin myöskin ammattitaitoinen huippu-urheilija. Hän vaati muilta pelikavereiltaan paljon, mutta teki itse vähintään yhtä paljon töitä sen eteen, että oli hyvä. Kentällä urheilija, kentän ulkopuolella urheilija viimeisen päälle. Totta kai voimistolopettajana hän ton puolenkin hallitsi. Kyllä se keskittyy niin pelipäivinä jo ihan täysin siihen, että ei paljon huumori kukaan lentänyt niin silloin päivisin siltä. Ja ennen peliäkään ei ollut niitä huumorimiehiä. Että kyllä niin täysillä keskittyi siihen, että se turkulaispoika. Nostitko se myös tavallaan sitä joukkueen keskittymistä, kun näki kuinka täysillä Henkka oli siinä mukana? No kyllähän se on, ja sitten kun siinä varsinkin, kun se oli niin kauhea tekee töitä, sitten oli kentällä, niin kyllä kaikki tietysti kunnioitti sitä siinä puolesta, että annettiin olla se omassa rauhassaan ja tosissaan tehdä niitä omia hommia, että se oli aika oma persoona sinne puolesta. Pelisesti Henkka oli loistava voimapelaaja, luisteli hyvin, kaarsi hyvin, suojasi kiekkoa susikädellä niin, että ei pakit päässyt paljon kiinni. Ja vahvuutena varmaan oli se, että oli viimeisen päälle maalle nousija, maalintekijä, loistava kaveri. Panttera pelasi loppuun asti tilanteet ja hoisi puolustuspäätäkin vielä hyvin. Että tosissaan tunnollinen ja teki ja pyrki kyllä, niin kuin Sutisen kanssa oli sellainen parivaljakko oli tosissaan, että löysivät toisensa. Ja toinen teki töitä ja toinen käytti päätään. Kyllä, mä pystyin syöttämään, haluaisin syöttää Sutiselle ja Lepälle, koska tiesin, että he olivat varsinkin hyvin kiekkovarmoja. Et tiesin, että kun tuonne lähti kiekko, niin kiekko myöskin sai vastapuoli kiinni. Molempiin suuntiin voimakkaasti pelaava, hoiti omat tonttinsa ja takula autopakkeja omassa päässä. Sen ajan pelisysteemi, mitä pelattiin. Monipuolinen hyvä pelaaja. Tumpana pelimiehenä hän oli, että sehän nautti niin oikein pelaamista. Ja kuulin vain, itse en ollut sama, kun sua Tumpa on vähän vanhempi, niin kouluaikana, niin sehän piirteli jo kaikennäköisiä kuvioita paperilla siellä kouluaikanakin. No silloin, kun jäällä näkyy, niin oli yleensä tehokas ja nopea. Hän oli todella erilaiset ominaisuudet jääkiekkoon, vaikka koko oli pieni, niin luistelutekniikka, nopeus, mailojen monipuolisuus tai käsien monipuolisuus. Maalintekijänä niitä ensimmäisiä, mitkä pystyi aina nostamaan kattoon kiekon tarvittaessa. Aivan loistava pelaaja joukkueelle, tehot hurjat, kaikkien vuosien, mitä pelattiin yhdessä. Mihin se perustui teikäläisen mielestä, nallipyssyketjun, niin kovat tehot, vaikka olivat tosiaan kaikki aika pieniä kavereita? Älykkyyteen, oveluuteen. Ne löysi toisessa, totta kai vuosia pelaaneet tavallaan kimpassa, niin löysivät toisensa helposti ja hyvin. Ja maalintojen suhteen viimeinen syöttö oli aina hyvä syöttö, joka takaisin sen, että maaleja tuli. Kyllä me harjoituksessa koko aika, kun oli vähän taukoa tai paussia, niin kyllä me siellä luisteltiin ja tentiin ja puhuttiin vähän toisten kanssa, että minne mennään, mitä tehdään. Kun ei meistä hirveästi ollut noissa nurkkavääntäjiksi, meistä ei ollut kenestäkään, niin mä sain melkein hoitaa niitä hommia kyllä eniten, mutta Tulman kanssa ihan sovittiin kyllä, että mitä mä tein siellä ja kyntöllä sitä toisessa laidassa. Tietysti historiankirjat näyttää tosi paljon niitä Tumpan pisteitä, mutta mikä oliko siellä vielä paljon muutakin arvoa joukkueelle? No kyllä se oli se työnteko oli, että kyllä hän pystyi tekemään siellä tavalla työtä vielä, että joskus muistan ammunsina aikoina kanssa, kun oli, syksyllä aloittiin kovat harjoittelut, että hän pystyi vetämään niin paljon, että tuli isompi sylki suuhun. Minkälainen Tumpa oli kapteenina? No semmoinen positiivinen, aina hymy päällä, kun tarvitaan hymyillä. Ja näki aina siitä, että näki hänestä sen, että milloin hän nautti siitä, että ollaan onnistuttu. Kannustava, mutta toki kyllä sanakin välillä tuli silloin, kun piti tullakin, että koko porukka oltiin niin kuin mukana siinä jutussa. Nyt on vuosia vierähtänyt paljon ja pystyy tietynlaista perspektiiviä ottaa Lepän ja Turusen uraan, niin kuinka iso merkitys sun mielestä heillä on ollut Jokereissa? No vuodesta 70 alkaen, mitä minä muistan ja tiedän eteenpäin 10-15 vuotta, niin erittäin suuri merkitys. On ollut tietenkin vaikeitakin aikoja joukkueessa ja seurassa, mutta aina löytyy Turunen, aina löytyy Leppä, niin tärkeä juttu ja tekemään mitä tarvittiin. Ja kokoamaan myös joukkuetta. Ei kaikki kaudet ollut sitä, että aina vaan voitettiin, vaan oli myöskin hankalampaa välillä. Mutta merkittäviä kavereita
joukkueessa koko ajan.